Tervehdys sinulle, kun tulet viettämään iltahetkeä kanssani. Minä olen Anu Vaardamo. Luen tähän alkuun tutun katkelman Paavalin ensimmäisestä kirjeestä korinttilaisille. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulta puuttuisi rakkaus, olisin vain kumiseva vaski tai helisevä symbaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin siirtää vuoria, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en olisi mitään. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni nälkää näkeville, ja vaikka antaisin polttaa itseni tulessa, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en sillä mitään voittaisi. Rakkaus on kärsivällinen, rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kersku, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etuaan, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee totuuden voittaessa. Kaiken se kestää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo, kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan katoa. Niin pysyvät nämä kolme, usko, toivo, rakkaus, mutta suurin niistä on rakkaus. Ensi sunnuntaina vietämme laskiaista ja siitä alkaa pääsiäistä edeltävä paaston aika. Näin paaston ajan alussa Jeesus sanoo opetuslapsilleen ja meille kaikille, me menemme nyt Jerusalemiin. Tuossa takanani olevassa Onni Ojan teoksessa Jeesus on juuri saapumassa Jerusalemiin, mutta nyt matka on vasta alullaan. Tuolla matkallaan Jerusalemiin Jeesus kohtaa rampoja, sokeita ja monin tavoin kärsiviä ihmisiä. Nuo ihmiset kohtavat Jeesuksen ja heidän elämänsä muuttuu. Näin Jeesus antaa esimerkin lähimmäisen kohtaamisesta. Pysähdy ja ole läsnä. Nuo korintilaiskirjeen sanat kertovat juuri tästä Jeesuksen rakkaudesta, kaikkia meitä ihmisiä kohtaan. Mutta kun kuuntelemme noita sanoja, mietimme ehkä kuinka vähän niistä itse tavoitamme arkisessa elämässämme. Mutta jos peilaamme niitä Jeesukseen, Kristukseen, ne asettuvat oikeisiin mittasuhteisiin. Kun minä en riitä, Kristus riittää. Kun minä en jaksa, Kristus jaksaa. Kun minun rakkauteni on vajavaista, Kristuksen rakkaus on täydellistä. Me haluamme hyvää, pyrimme siihen, mutta välillä epäonnistumme. Niin tietomme, uskomme kuin rakkautemmekin on vajavaista. Ja silti Jeesus kutsuu meitä matkaansa ja toteaa, me lähdemme nyt Jerusalemiin. Meidät kaikki on kutsuttu mukaan. Rukoilemme. Herra, sinä näytit meille täydellisen rakkauden tien. Sinä olet köyhien, sairaiden ja heikkojen ystävä. Me tukimme helposti korvamme lähimmäisen hädältä. Kiitos, että sinä kuulet sen. Anna meillekin kuulevat korvat ja rakastava sydän. Anna rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Amen. Siunatkoon sinua ja läheisiäsi, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.